12. Kello on 5 vai 12. Me ollaan 12 ulkona. Ja sä laitat tän köydin kiinni? Joo, annan köysi kiinni. Joo, mä en halua tolle puolelle, että yleensä pysyy kupaan. Okei. Okay. Okei. Okay. You got 5 minutes. Okei. Okay. So sopranos over here. Do one more? Yeah. How about that music?